Oulussa on jälleen koiralle käyttöä, kun kolmikko saa huumeetsintä tehtävän. Ja tässä tuli ilmoitus rattijuopusta kuorma-autolla. Ja siinä on sitten toinen partio pysäyttänyt sen tuohon huoltoaseman pihalle. Ja kuljettaja on sitten jo amfetamiilin positiivisen testituloksen antanut pikatestille. Ja tässä on sitten epäilys, että siellä autossa olisi huumeita sitten jemmassakin vielä, niin mennään kohdalla sitä kurma-autua sitten maistelemaan. Toinen vielä Untenmailla, niin otetaan se tuohon teidän autoon. Justi se, joo. Kuljettaja on meillä. Kartturi on lepoasennossa. Kartturi on lepoasennossa. Huomenta. Hei, poliisi. Onko mies missä kunnossa? Nousetko pois sieltä autosta? Tämä vänkäri oli hyvin väsyinen oloinen. Meidän silmiin oli aika ilmeistä, että jotakin huumausaineita hän oli ehkä aikaisemmin käyttänyt. Etsin vaan. Kyllähän nämä osaa piilotella tuonne. Tuo pitää katsoa kyllä tarkempaa. Etsi. Ei ole ennen tehty maastoetsintää, niin peräkontissa. Tämä on vähän niin kuin tämmöinen harjoitustila. Jussi selvästi lavan eturannosta sitten hyvin selkeällä merkkauksella tämmöiset kumihanskat sitten kaivoi esille. Maahan. Oulussa kuorma-auton kuljettaja on antanut positiivisen huumepikatestituloksen. Autoon tehdyn etsinnän yhteydessä Jussi on löytänyt jotakin. Tämä rekeen nostan nuo hanskat, ne haessa, mutta mä katson tuolta jotain puolelta lissa. Tämän kuorma-auton perätilasta löydettiin tämmöiset kumihanskat, joilla mahdollisesti huumausaineita on käsitelty. Tuossa keskikonsolissa oli jotakin, pitää katsoa se tuota. Pistäpä siitä, niin eikö tämä ole tuota? Joo. Viagra. Varsinaisesti huumausaineita ei löydetty. Tietenkin tuohon koiran nokkaan pitää luottaa tuossa takatilaisen. Että siellä ei muuta kiinnostavaa ollut kuin ne hanskat. Ei mitään taskussa ollut mitään liuskoja. Joo. Tämmöinen käsitys vahvasti jäi itselle, että näillä hanskoilla on huumausaineita liikuteltu, mutta ainetakavarikkoa sieltä ei autosta kuitenkaan sitten tehty. No niin. Onko sulla tuolla autossa tavara? Kuljettaja vietiin verikokeeseen rattijuopumuksesta epäiltynä. Matkustaja päästettiin jatkamaan matkaa. Kylläpä kyllä. Se oli easy. Ja kyllä viime vuosina, jos on näitä tämmöisiä niin kuolonkolareita tai vakavia loukkaantumisia, niin niissä huumausaineet on järjestää, on syy tälle kuskille, että väittäisin jopa enemmän kuin mitään alkoholia.